Radikaali-podcastin takana ovat ihmisjohtamisen ja psyykkisen valmennuksen ammattilainen Mira Hahle sekä pitkän linjan yrittäjä ja myynnin sekä markkinoinnin ammattilainen Hanna-Mari Rahkonen. Tämä on paikka, jossa puhutaan uupumisvapaan yrittäjyyden puolesta ja keskustellaan välillä radikaalistikin yritys- ja valmennusmaailman ilmiöistä, inhimillisistä tekijöistä sekä strategioista. Tervetuloa mukaan! Viime jaksossa me käytiin läpi, mikä on premium-valmennusten lyhyt oppimäärä ja pohdittiin Miran kanssa sitä, että mikä on somevaikuttajuuden ja valmentamisen yhtäläisyysmerkit. Me annettiin myös ajatusta vähän siihen, että miten valmennusbisnestä voi kehittää kestävästi. Ja ruodittiin myös sitä, että onko premium-valmennukset oikeasti huijausta tai pyramidihuijausta. Me kerrottiin myös siinä ekassa jaksossa lyhyesti meistä ja meidän tämän radikaali-podcastin taustoista, mutta ehkä nopea riikäppi siihen, jos hyppäsit meidän podin pariin tästä jaksosta. Sanoisin Hanna-Marista lyhyesti sen, että siellä on ihminen, kenellä on yli 13 vuoden kokemus yrittäjyydestä, hyvinvointi- ja bisnesalalla. Sä oot luonut itsellesi aidosti uupumisvapaan yrittäjyyden mallin. Sä oot vahva myynnin ammattilainen, joka on tehnyt muutamissa vuosissa yli 100 000 euroa myyntiä passiivisilla menetelmillä. Tämä kaikki on johtanut paikkariippumattomuuteen, tapaan tehdä töitä ja täysin oman näköiseen uraan. Ja sulla, Mira, puolestaan on sit vahva osaaminen tuolla myynnin ja markkinoinnin puolessa, koska sä oot ollut tosi monipuolisissa tehtävissä tuohon liittyen. Ja sun taustalla on myös 20 vuotta esimiestyötä, eli sä oot johtanut tiimejä ja yksilöitä eteenpäin. Ja tämän lisäksi sä oot myös psyykkinen valmentaja, eli sä oot tehnyt yli 800 tapaamiskerran verran tämmöisiä one-to-one miittejä yrittäjien kanssa. Ja puhutaan hyvin semmoisesta vahvasta perustasta, mitä tulee semmoiseen ihmisyyden asiantuntijuuteen ja yrittäjien liiketoiminnan konsultoimiseen. Ja nyt meillähän on sun kanssa yhteinen valmennusbisnes, jossa yhdistyy nimenomaan tämä liiketoiminnan kehittäminen ja psyykkinen valmentaminen. Ja se on ihanaa, että me päästiin tekemään töitä yhdessä enemmän. Kyllä. Mutta tämän jakson aiheisiin me tullaan tässä jaksossa käsittelemään premium-valmennuksista muun muassa sellaisia asioita, että mikä siellä mättää, mutta mikä vastavuoroisesti niissä oikeasti toimii on ihan älyttömän hyvää. Mitä sitten tapahtuu, kun premium-valmennuksen ostaneen asiakkaan odotukset ei sitten mätsääkään sen laadun kanssa, mitä on sieltä odotettu? Kuka voi menestyä premium-valmennuksissa? Minkälaisia tekijöitä siellä on? Milloin on ehkä sellainen hetki tai tilanne, milloin ei kannata ostaa sitä premium-valmennusta? Me myös mietitään sitä, että miten valitaan se itselle sopiva valmennus ja mistä sä tunnistat aidosti osaavan valmentajan just sulle. Sitten kyllä me halutaan kertoa myös se, että minkälaisista asioista me valmennusbisneksen ammattilaisina ei sun kanssa, Hanna-Mari, tingitä. Hypätään, Hanna-Mari, suoraan syvään päätyyn. Mikä premium-valmennuksissa mättää? Mitä epäkohtia siellä on? Kyllä mun mielestä yksi suurimmista epäkohdista on se ja ongelmista, että palveluita tarjotaan ammattitaidottomille tai vasta uransa alussa oleville ja markkinoina on sitten sillä kärjellä, että et tarvitse kokemusta. Todellakin tarvit kokemusta. Sulla pitää olla näyttöä ja osaamista. Mä oon itse tehnyt hyvin pitkään työtä myyjänä B2B-puolella, B2C-puolella. Ja mä en ole esimerkiksi B2B-puolella koskaan tarjonnut premium-palvelua semmoisille henkilöille, joilla ei ole sitä vankkaa näyttöä siitä osaamisesta. Koska silloin kuuluu aloittaa varovasti testaten, se on reilua asiakkaalle. Ja mä oon tämmöisissä tapauksissa esimerkiksi laittanut tietyt bulletit ihmiselle, että hei, mieti näitä asioita, pystyisitkö kartuttamaan sun kokemusta näillä ja näillä asioilla, että nämä on ne tekijät, mitä tarvitaan oikeasti siihen, että pystytään lähteä sitten isosti eteenpäin sen liiketoiminnan ja palvelun kehittämisen suhteen, koska mä en itse usko henkilökohtaisesti kyllä yhtään siihen, että kuka tahansa pystyy mistä lähtökohdissa tahansa lähteä tekemään sitä. Pitää pystyä ohjaamaan, joko opiskelee lisää tai hankkii sitä kokemusta tosi konkreettisiin ohjein. Eli silloinhan me ollaan oikeilla rehellisillä jäljillä, koska fakta on niinku sekin, että ihmisethän voi sen markkinoinnin ja sosiaalisen median presenssin perusteella olla hyvinkin pähkinöinä siitä sun palvelusta, mutta sitten myyjänähän pitää olla se moraalinen selkäranka sanoa ei. Ja se on eri asia, että sulla on olemassa se ammattitaito ja samalla joku huijarisyndrooma. Tälle asiallahan me voidaan oikeasti tehdä jotain.
Mutta sille me ei voida niin kuin siinä hetkessä tehdä, jos ei sitä ammattitaitoa vaan ole. Ja toi huijarisyndrooma, se on tosi tosi yleistä, ja se on musta tosi hyvä, että sä toit sen tässä esille, ja mä oon itsekin huomannut sen omien valmennettavien parissa, että siellä tosi usein, siellä on oikeasti rautainen asiantuntijuus, mutta se huijarisyndrooma meinaa alkaa syömään sitä itseluottamusta siihen, ja se on myös ehkä syy, minkä takia voi olla hyvä oikeasti tarttua siihen, että sulla on mentori tai muu, joka oikeasti näkee sen kaiken asiantuntijuuden, mitä sussa on, ja pystyy antaa sulle sen lisäboostin siihen, että hei, yes you can. Noista ehkä kun mä mietin sitä yleistä keskustelua, että joo, on mietitty tätä, että kuka on se asiantuntija ja kuka ei, mutta sitten somessa viime aikoina jotenkin tosi monelta eri taholta on myös nostettu tässä niin kuin valmennusbisneksen semmoisissa niin kuin huonoissa puolissa sitä esille, että yhä useampi palveluntarjoaja on tehnyt sopimuksia, jotka kieltää sen, että asiakas ei saa kertoa niistä omista mahdollisista negatiivisista kokemuksista eteenpäin. Tämä on mun mielestä tosi hyvä, että käydään avointa keskustelua tällaisista asioista, mutta aina kun puhutaan sopimuksesta, on se mikä tahansa palvelu tai mikä tahansa asia, mitä sä oot ostanut, kyllä mä suosittelen, että sä oikeasti ostajana käyt tosi tarkkaan läpi sen sopimuksen. Ja mun mielestä on hyvä muistaa, että sopimus on myös aina neuvottelukysymys. Eli jos siellä sopimuksessa on jotain sellaisia asioita, mitä sä et allekirjoita tai mitkä ei susta tunnu hyviltä, niin sä voit aina kysyä siitä asiasta, että hei, miksi tämä on täällä, tai se, että voiko siitä uudelleen neuvotella. Ja on myös musta hyvä ymmärtää se, että ostajalla on myös se vastuu siitä, eli jos sä allekirjoitat jonkun sopimuksen, niin silloinhan sä saat hyväksynyt ne kaikki määreet ja termit, mitä siellä on. Et sillain en tykkää sit sellaisesta, on se asia mikä tahansa, mitä nostetaan sieltä, niin ne ei tule sulle yllätyksenä, koska ne on tullut sulle mustaa valkoisella, mitä siinä paperissa on. Niin on vaan rehellinen itselle, että mitkä on itselle tärkeitä asioita, että ne toteutuu, mitä siellä sopimuksessa on ja mitä siellä ei ole. Mutta siellä on se ostajan vastuu, mistä puhuit. Ja tässäkin totta kai jokaisen meidän pitää niin kuin asiakkaina tunnistaa se oma rajallisuus. Eli jos me annetaan vaikka eri kuvaa siitä omasta jaksamisesta kuin mitä se todellisuudessa on, niin jos sinä potentiaalisesti niin sanotusti epäonnistut sitten siinä valmennuksessa, mihin olet satsannut paljon rahaa, niin se silloin ole sen palvelun tarjoajan vastuulla. Mutta myös sellainen yksi todellinen ongelma, mikä premium-valmennuksissa mättää, on se, että aina ei ole niitä resursseja siihen oikeaan henkilökohtaiseen apuun silloin, kun sitä tarvitaan sinne asiakkaan suuntaan. Ja useimmille se pelkkä chattituki ei sitä ole. Kun se pelkkien teknisten strategioiden toteuttaminen ei ole ikinä ainoa tekijä siinä, että miten ihmisellä menee tai miten hän pääsee etenemään. Säkin olet, Mira, tehnyt ihmisten parissa ja johtamisen parissa töitä 20 vuotta. Sä oot psyykkinen valmentaja. Sä oot sparrannut satoja ihmisiä eteenpäin tosi hyvillä asiakastuloksilla. Eli sulla on ollut tosi hyvä näkemys varmasti siitä, että mikä toimii ja mikä ei. Niin mikä sun kokemus tai ajatus on siitä asiakkaan henkilökohtaisen tuen tarpeesta, jos me mietitään sitä onnistumisen kannalta? Niin kuin sanoit, mulla on ollut tosi paljon tiimejä, mulla on ollut tosi paljon alaisia ja nyt sitten on valmennustyön kautta myös paljon yrittäjiä, kenen kanssa ollaan käyty keskustelua. Ja jos mietitään niitä onnistumisia ja sitä henkilökohtaisen tuen tarvetta, kun me ollaan ihmisiä, ja tämä on mun näkemys ja mun kokemus, toki me ihmiset ollaan erilaisia, mutta pääsääntöisesti niin ihminen tarvii kuitenkin sitä henkisen puolen apua. Sä tarvit sitä vahvistusta siihen, että kyllä sä pystyt tähän, ja meillä on kaikilla haastavia hetkiä välillä elämässä. Ja jos puhutaan niin kuin yrittäjyydestä, niin siinä varsinkin, jos sä oot yksin yrittäjä, niin siinä on tosi iso vastuu siitä sun omasta tekemisestä, ja siellä ei ole kukaan muu tekemässä sitä duunia pääsääntöisesti kuin sinä itse. Ja mä sanoisin, että ehkä se, mikä siinä on, miksi kannattaa ehkä olla mentori, tai minkä takia kannattaa sparrata niitä asioita henkilökohtaisella tasolla jonkun kanssa, on se, että se kasvu tapahtuu mun kokemuksen mukaan niiden henkilökohtaisten oivalluksien aikana. Ja usein, jotta me saadaan ne oivallukset, niin me tarvitaan se peilauspinta toisesta ihmisestä, joka vaikka antaa meille niitä oikeanlaisia kysymyksiä, ei anna ratkaisuja, koska siis jos mä annan valmiit ratkaisut, niin silloinhan se vastapuoli ei oivalla mitään, vaan se on mun näkemys, joka perustuu mun henkilökohtaiseen kokemukseen, koulutukseen, asiantuntijuuteen tai mihin tahansa. Mutta enemmänkin se, että kun siellä on niitä oivalluksia, niin ne ihmiset keskittyy nimenomaan siihen
oman elämän henkilökohtaiseen kasvuun, ja siellä saadaan niitä ehkä aiempia traumoja tai haavoja sillain hyvällä tavalla auki turvallisessa ympäristössä, jolloin ei tule semmoista oloa, että sä oot yksin ja tulee semmoinen, että se paniikkitila ehkä saattaisi jäädä muutoin päälle. Ja on mun mielestä hyvä myös tehdä sellainen tietty ero, että toki valmentajana minä en ole kenenkään terapeutti. Me ollaan kummatkin sun kanssa käyty ne omat terapiavuodet ja näin, niin mä oon tosi herkillä siinä, että mä en koskaan toimi terapeuttisin keinoin. Eihän mulla ole sellaiseen koulutusta, mutta se, missä mulla on koulutus ja kokemus, niin on se ihmisyys. Miten ihminen pääsee yli niistä jumitiloista, ehkä niistä niin kuin aiemmien traumareaktioiden uudelleen laukeamisesta. Siellä ehkä ytimessä siinä henkilökohtaisessa tuessa nimenomaan on se oman minäpystyvyyden vahvistaminen, mikä on musta tosi, tosi tärkeää. Nämä on myös sellaisia syitä, minkä takia meidän yhteisessä valmennuksessa nimenomaan se psyykkinen valmennus on tosi olennainen osa sitä kokonaisuutta. Se ei ole pelkkää liiketoiminnan konsultointia. Jos mietitään vähän pidemmälle vielä sitä, että mitkä asiat saattaa mättää Premium-valmennusten tiimoilta. Mä oon itse tehnyt aika paljon asiantuntijayrittäjien kouluttamista siitä, että mitä on semmoinen vastuullinen, ihmislähtöinen, eettinen myynti. Ja tässä tullaan niin kuin siihen omaan myyntikokemukseen. Jos peilaan siihen, että olipa se myynnin ympäristö mikä tahansa, niin läpinäkyvyys ja se tiedonkulku sieltä myynnistä ihan asiakasrajapintaan asti on kaiken A ja O. Eli jos siellä on tiimiä, niin kaikilla tiimin jäsenillä pitää olla se ajantasainen tieto siitä asiakkaiden menestymisestä ja myös siitä, jos asiakkaat ei menesty, ei pääse eteenpäin ja niistä syistä, mitkä on siihen johtanut. Mä tiedän valitettavasti myös tapauksia, joissa myyjältä on pimitetty esimerkiksi asiakasonnistumisen prosentit, vaikka hän on niitä toistuvasti kysynyt. Ja sitten on annettu aivan eri kuva asiakkaiden onnistumisesta kuin mitä se todellisuudessa on. Ja tämä vaan siksi, että se myyjä jatkaisi myymistä hyvillä mielin. Ja tämä on nyt se, mikä tahraa tosi paljon myös myyntityön mainetta, koska jos mietitään semmoista pitkäkestoisesti menestynyttä valmennusta, niin ei sen tarkoitus ole se, että saadaan se asiakas sinne sisään ja sitten voidaan leuhottaa niillä isoilla euromäärillä, vaan se, että koko tiimi siellä asiakkaan polun eri vaiheissa tietää täysin rehellisesti sen, että missä mennään ja pystyy olemaan tarvittaessa sitten lisätukena. Ja tämä on mun mielestä se asiakastyytyväisyyden takuu, joka puuttuu monesta valmennuksesta. Ja tämä on myös se keino, millä me voitaisiin edesauttaa sitä, että se oikea kohderyhmä tarkentuu koko ajan, kun se tieto tiimin välillä liikkuu. Ja tämä on semmoinen asia, mikä pitäisi olla siis missä tahansa yrityksessä, liiketoiminnassa tai missä tahansa mallissa, että eihän se koske vaan premium-valmennuksia, mutta tässä on ehkä tullut sellaisia tiettyjä epäkohtia viime vuosien aikana esille. Niistä mun mielestä myös hyvä puhua rehellisesti, avoimesti, mitä oikeastaan kaivataan läpinäkyvyys tässäkin, niin kuin monessa muussakin asiassa, mutta edelleen se huomioi, että edelleen tämäkin aihe on samanlainen, mikä pätee mitä tahansa liiketoimintamalliin. Mä tiedän valitettavan paljon tapauksia omassa verkostossa, jossa sitten tällaisen ostetun premium-valmennuksen tai valmennuksen odotukset ja laatu ei kohtaa. Mä haluaisinkin, Hanna-Mari, jutella tästä vähän lisää. Jos sukelletaan aiheeseen, niin kuka oikeastaan sit on vastuussa tällaisessa tilanteessa, että jos ne odotukset ja laatu ei kohtaa? Mitä sä sanoisit? No jos miettii niitä tilanteita, missä useimmiten ne odotukset ja sitten se todellisuus ei kohtaa ja missä mennään oikeasti isosti vikaan, niin mun mielestä siinä, että asiakkaalle annetaan vain yksi strategia, jonka pitäisi toimia geneerisesti kaikille, koska näinhän se ei tietenkään toimi oikeassa elämässä. Ja kun se sama toimii siihen psyykkiseen valmentamiseen, siihen henkiseen puoleen, lähtökohtaisesti niin nimenomaan hyödynnetään sitä yksilöllistä lähestymistapaa ja niitä yksilöllisiä työkaluja. Se, mikä toimii toiselle yrittäjälle tai yksilölle, niin eihän se tietenkään välttämättä toimi muille, koska meillä on kaikilla erilainen tausta, meillä on kaikilla erilainen osaaminen, meillä on kaikilla tosi erilainen elämäntilanne ja miten me suhtaudutaan asioihin, mitä siinä tapahtuu. Tässäkin kohtaa mä kuitenkin haluaisin muistuttaa siitä niin kuin asiakkaan omasta vastuusta tehdä se työ ja se tietoisuus siitä, että mitä sä oot ostanut. Eli ei tietenkään voi ajatella minun mielestä niin, että okei, että mä oon ostanut tämän valmennuksen,
Ja nyt mä vähän niin kuin ulkoistan itseni tästä, että asiat vaan tapahtuu. Että totta kai siinä on se sun oma panos, niin siihen pitää sitoutua, sun pitää katsoa, että sulla on kalenterissa aikaa tehdä se, ja että sulla on ne resurssit lähteä toteuttaa sitä yhteistyötä. Ja totta kai on olemassa tietysti vielä sekin asia, että kun me puhutaan varsinkin B2B-puolella reklamaatiokeisseistä, niin kyllä siellä sovelletaan aina sitä sopimusta, mihin on itse sen nimensä rustannut. Ja peräänkuulutan tässä todella isosti allekirjoittajan ja ostajan vastuuta. Mutta en pidä myöskään eettisenä sitä, että jos et ole tyytyväinen tai sulla on jotain reklamoitavaa, niin sit sua kielletään oikeustoimien uhalla puhumasta siitä julkisesti kenellekään. Mun mielestä tämä kertoo vaan semmoisesta isosta epävarmuudesta siihen omaan toimintaan. Ja jos lähtökohtaisesti tällainen asia pelottaa, että sun asiakkaat potentiaalisesti voivat olla tuolla kylillä puhumassa huonoa sun palvelusta, ehkä silloin se mun kysymys on se, että miksi itse asiassa teet niin kuin sitä valmennusta, mitä teet. Hanna-Mari, tosi hyvä pointti. Todella hyvää pohdintaa. Ylipäänsäkin, hei, odotukset ja laatu, jos ne ei kohtaa tälleen palvelun tarjoajan tulokulmasta. Eli jos tuntuu, että asiakkaat, tiedätkö, vaikka alkaa vähän siinä rajapinnassa on semmoista, että joku ei toimi tai asiakkaat ei ole tyytyväisiä, meidän pitää palvelun tarjoajana, olipas vaikea sana kuule, niin myös niin kuin miettiä sitä meidän omaa tuotetta, ihan sama niin kuin missä muussakin tahansa liiketoiminnassa. Se meidän oma valmennus myös kehittyy ja joskus on myös aika mennä siinä eteenpäin. Mä tykkään sanoa niin kuin oikeastaan kaikille yrittäjille, mun asiakkaille, mun entisille tiimiläisille, että ei koskaan rakastu siihen omaan ideaan tai siihen omaan ajatukseen jostain tietystä prosessista tai strategiasta. Alussa sulla on aina hypoteesi siitä, että sä ajattelet, että tämä toimii, tämä mikä on se mun idea, mitä mä lähden myymään, mutta kun se realiteetti voi olla toinen, kun sä oot siellä asiakasrajapinnassa. Toi oli niin hyvin kiteytetty ja sanottu, en voisi olla enempää samaa mieltä. Ja jos mietin, niin kuin itsekin olen valmentajan roolissa omassa yrityksessä, niin se vaatii paljon myös nöyryyttä. Pitää olla valmis vastaanottamaan ne asiakkaan palautteet, mutta kyllä me niin kuin siinä kohtaa ammattilaisina ja valmentajina mennään todella vikaan, jos alkaa niin kuin se oma ajatuskulku olla sitä, että minä olen niin ylivertainen, minä omistan tämän prosessin, tiedän miten tämä toimii, asiakas ei vaan nyt ymmärrä mua. Hyvin luultavasti se on vaan niin, että sinä et ymmärrä sitä asiakasta, sä oot niin vieraantunut siitä todellisuudesta, mistä lähtökohdista se sun asiakas lähtee liikenteeseen. Ja se, mille olen todella allerginen, on se, että asiakasta pidetään jotenkin ymmärtämättömänä. Että jos se asiakas ei osaa käyttää niitä sun tarjoamia työkaluja, niin kyllä se ainoa vika silloin on siinä sinun omassa luomuksessa ja systeemissä, ei siinä asiakkaassa. Ja toki voidaan miettiä, että onko sulla oikeanlainen asiakas siellä. Toi on täysin totta, mitä sä sanoit, mutta sitten niin tarkentaa ehkä ensin sitä, että okei, onko tämä mun ihane asiakas, mutta on oikeasti raakarehellinen siitä, että ootko sä vaikka osannut viestiä sen sun käyttämän työkalun oikein. Voiko kyseessä olla vain viestinnällinen asia? Voiko se olla, että sitä pitää vähän modata, jotta se ymmärrys syntyy? Kuuntele se asiakas, kun se sanoo, että se ei osaa jotain tai se ei ymmärrä jotain asiaa, mitä sä tarjoat. Niin oo oikeasti rehellinen ja kysy siltä asiakkaalta enemmän. Toki huomiona se, että jos ne ekat asiakkaat tai ensimmäiset asiakkaat, ensin vaikka 10, 20, 50 asiakasta, saa tuloksia sillä menetelmällä, mitä sä oot tehnyt, tai sillä sun valmennuksella, niin eihän se tarkoita, että sun kaikki asiakkaat loppuelämän tulee saamaan tuloksia sillä samalla metodilla. Markkina oppii koko ajan enemmän, eli ne asiakkaat, kuluttajat, ostajat siitä sun myymästä valmennuksesta. Ne myös oppii sitä, että mitä ne haluaa, ne oppii sen, mitä ne ei halua, mikä toimii, mikä ei toimi. Ja se on sun päätös palvelun tarjoajana päättää se, että mitä sä mahdollisesti muutat tai et. Ja mä en tarkoita sitä, että jokaisesta asiakaspalautteesta pitää hypätä ja muuttaa kaikki. Ei tietenkään. Mutta semmoinen realiteetti ja toi, mitä säkin sanoit, että oikeasti se semmoinen aito kuuntelu ja se nöyryys siinä omassa tekemisessä, oo valmis kehittämään sitä sun omaa tuotetta ja sitä sun valmennusta. Niinpä. Jos mietin niin kuin, omaa niin kuin sokeriaddiktion puolen valmennusta, siellä on onnistumisprosentit aika lailla semmoista, sitä voi mitata eri tavoilla, mutta noin 90% kulmilla, mikä on tosi hyvä. Mutta jos se olisi vaikka 10%, niin kyllä täytyy sanoa, että siinä vaiheessa pitäisi hyvin vakavasti miettiä itsensä kanssa, että mitä tekee väärin, koska se ei todellakaan olisi ok. Ja se on asiakaslupaus.
Siis se tulos, mitä sä myyt, on asiakaslupaus. Eli toteutuuko sun asiakaslupaus? Se ei tarkoita myöskään, vaikka mä tiedän, että me ollaan tosi henkilökohtaisten asioiden parissa, kun me yrittäjänä myydään jotain tiettyä asiaa, mikä on meistä lähtöisin, niin totta kai se tuntuu pahalta, jos joku asiakas on silleen, että hei, mä en tykkää tästä, tämä ei toimi, tämä ei ole mua varten. Totta kai se tuntuu pahalta, se saa tuntua pahalta, mutta se, miten sä reagoit siihen ja mitkä on sun jatkotoimenpiteet sille asialle, niin se on mun mielestä se, mikä määrittää myös sen, että miten onnistunut sä oot sen valmennusbisneksen sisällä ja siinä sun omassa liiketoiminnassa. Toi on niin totta, ja kun jokaiselle yrittäjälle tulee näitä hetkiä, se on ihan niin kuin vaan illuusio ajatella, että kaikki menee aina putkeen, ei todellakaan mene. Ja tässä tullaan itse asiassa just siihen, että miksi meilläkin se psyykkinen valmennus on niin olennainen osa tätä prosessia, koska sitten jos tulee vaikka tuonne reklamaatiokeissi, sitten se alkaa nostattaa vaikeita tunteita, voi tulla semmoista häpeästä käsin toimimista. Me tarvitaan noissa jumitiloissa sitä tukea ja apua, että me ei jäädä niin kuin niihin kiinni, vaan pystytään mennä eteenpäin ja kääntämään se semmoiseksi rakentavaksi oppikokemukseksi. Ja mun oma niin kun kokemus tästä on se, että se harvoin tapahtuu yksin. Me tarvitaan ihmisiä, kenen kanssa reflektoida myös nämä kokemukset läpi. Jos me mietitään seuraavaksi vähän sitä, että kuka ihme on se tyyppi, joka menestyy Premium-valmennuksissa, niin annetaan tälle nyt vähän ajatusta ja aikaa. Mä laskin tuossa, että mä oon itse ostanut 11 erilaista Premium-valmennusta tässä omien yrittäjävuosien aikana. Ja pääsääntöisesti mä oon saanut niistä sen, mitä olen lähtenyt hakemaan. Totta kai me ollaan kaikki ostajina, asiakkaina erilaisia, ja mä mietin noita niin tällaisia menestystekijöitä, niin itseohjautuvuus ja semmoinen taito johtaa sitä omaa työtä, niin ne on sellaisia ominaisuuksia, jotka usein auttaa niihin nopeimpiin tuloksiin, mitä tällaisissa premium-valmennuksissakin usein tarjotaan. Eli menetelmä, jolla sä pääset nopeammin siihen lopputulokseen, minkä sä oot ostanut. Mutta siinä on se pointti, että kaikilla ei ole vielä niitä taitoja, eli sitä itseohjautuvuutta ja sitä oman työn johtamista. Se ei ole meissä mitenkään automaattisesti perusasutuksissa. Kyllä mä sen lisäksi sanoisin, että se oikeasti se vahva oma niche-osaaminen on yksi niistä menestystekijöistä, millä onnistuu. Ja mä sanoisin, että sen pitäisi olla yksi tosi tärkeä kriteeri siihen asiakasvalintaan sitten taas yrittäjänä ja valmentajana. Mutta totta kai niin kuin yleisesti yrittäjyydessä on tosi tärkeää myös se, että ei odota semmoista ulkopuolista pelastajaa sen oman liiketoiminnan kehittämiseen. On tärkeää ymmärtää, että mikä on se minun vastuu, mikä on se mun rooli ja sen merkitys mun yritystoiminnassa. Eli tullaan oikeastaan siihen, että hypätään sieltä oman pään sisällä olevasta ajattelusta konkreettiseen toimintaan, koska muuten yhtään mikään ei tule muuttumaan. Tämä on musta tosi tärkeä pointti ymmärtää. Mä oon joskus myös puhunut sellaisesta sarjashoppaamisesta, tiedätkö, että haetaan nimenomaan sitä ulkopuolista pelastustekijää siihen omaan liiketoimintaan, vaikka se haaste saattaa olla siinä yrittäjyydessä itsessään, eli on jotain, mitä mun pitää itsessä kehittää. Itseohjautuvuustekijät tosiaan voi olla niitä yksiä tekijöitä, mitkä auttaa siinä menestyksessä, mutta kun me ei koskaan voida kaikki toimia sillä samalla tavalla, ja se on ihan täysin ok, se on ihan super ok. Ei me ollut tulla mistään niin kuin, tiedätkö, tehdaslinjastosta, että no niin, ja sitten yrittäjät ovat kaikki samanlaisia. Onneksi. Onneksi. Mutta siinä on just se, että on myös syy, koska me ollaan erilaisia, niin myös sille henkilökohtaisen tuen tarpeelle on erilaisia tarpeita. Mä tiedän, että sä oot semmoinen itseohjautuva dynamiitti, joka niinku pystyy toimimaan tosi itsenäisesti, mutta kaikki ei ole sellaisia. Ja jälleen kerran, sekin on täysin ok. Mutta mun mielestä on tärkeää, kun sä lähdet ostamaan jotakin, ja sä haluat oikeasti menestyä ja onnistua siinä, niin on myös hyvä olla rehellinen itselle siitä, että minkälaista henkilökohtaista tukea mä tarvin. Ja mikä on se henkilökohtaisen tuen malli ja se niin kuin muoto, missä mä saan sen, mikä on mulle riittävä ja mitä mä tarviin. Okei, joskus me tarvitaan se kokemus, että me tiedetään, minkälaista henkilökohtaista tukea me tarvitaan, mutta kannattaa oikeasti varmistaa, jos sä haluat sellaista, että joku puhuu sulle tälleen, niin kuin mekin tässä nyt niin kuin puhutaan, niin silloin varmistaa, että semmoinen tuki on siellä saatavilla. Kyllä. Ja on olemassa tosi näkemyksellisiä yrittäjiä, sellaisia ehkä mitä mä just niihin menestystekijöihin näiden rinnalle nostaisin, niin joo, se näkemyksellisyys, mutta se, että sä et ole missään ihan super, tiedätkö,
taloudellisessa ahdingossa tai paineessa. Eli jos sä lähdet sellaisesta tilasta ostamaan, nämä on kuitenkin isoja investointeja usein ne premium-valmennukset. Se on aika ahdistava tila lähteä käymään läpi, jos sulla on se taloudellinen paine siinä. Ja sitten myös se, että jos ei ole kokemusta yrittäjyydestä, ei sulla tarvitse olla mitään 10 vuotta minun mielestä yrittäjyydestä kokemusta, mutta se, että silloin kun sulla on edes muutama vuoden kokemus siitä yrittäjyydestä, niin sä oot käynyt jo ehkä sen ensimmäisen tosi haastavan tilanteen. Sä oot löytänyt sieltä ulos, niin sit sulla on niinku parempi myös se minäpystyvyys sen oman yrittäjyyden ympärille. Jos tulee niitä haasteita, pettymyksiä, niitä tulee meille kaikille, niin sä tiedät, että sä pystyt nousemaan sieltä ylös. Ehkä sellaisia muita, mitä mä haluaisin vielä noihin menestystekijöihin tässä nostaa, on se, että ennen kuin sä lähdet ostamaan mitään palvelua, niin oot tosi selvillä siitä, mikä on se sun oma miksi. Miksi sä teet sitä yrittäjyyttä? Miksi se on sulle niin tärkeää? Ja mitä sä haluat sillä sun omalla yrittäjyydellä tavoittaa? Koska nämä on sellaisia arvomaailman asioita, nämä on sun henkilökohtaisia visioita ja missioita, ja niitä sä et voi mun mielestä ulkoistaa mihinkään palveluntarjoajalle. Sun pitää itse tietää, miksi sä sitä teet, koska siihen on helpompi hakea sitä tukea, kun sulla on selvänä se sun oma ydin, miksi sä sitä yrittäjyyttä teet. Totta kai me sparrataan ja autetaan ja on hyvä verkostoitua, että sä saat sitä peilauspintaa, mutta kukaan ei voi sun puolesta päättää sitä ydintä, että mitä sä teet. Se ei ole ainakaan niin kuin pitkäkestoista. Voihan se hetkellisesti toimii. Tämmöinen niin kuin valmennus tai joku mentori, coachi, joku, niin auttaa vahvistaa näitä sun ydintekijöitä. Mutta se oma vastuu on tässäkin. Eli miksi sä oot yrittäjä? Miksi se on sulle tärkeää? Kyllä, sä oot niin ytimessä. Ja sen lisäksi, että valmentajana pystyy vahvistamaan niitä vahvuustekijöitä, niin auttaa tunnistamaan, että mitä on myös ne varjopuolet siellä ja ottaa ne hyötykäyttöön, koska meillä kaikilla on myös niitä. Eli nämä on mun mielestä sellainen kombo, mikä rakentaa sitä meidän itsevarmuutta myös ammattilaisina. Ja me opitaan tunteen, että minkä asioiden takana me seisotaan, just mitä sanoit, että mitä ja miksi me tehdään. Ja ylipäätään on niin tärkeä se itsetuntemus yrittäjänä, ei pelkästään siviilielämässä, että tunnistaa ne omat haasteet, koska niiden tunnistaminen auttaa myös siinä, että osaa valita oikeanlaista apua, eikä mennä minkään pikavoittojen perässä. Pohtia myös aika tarkasti se, että minkä asioiden eteen on oikeasti valmis tekemään töitä itse. Ja sitten taas, että mitkä asiat on fiksua ulkoistaa, vaikkapa siksi, että sä säästäisi sitä omaa aikaa tai taidot ei riitä, koska ei ole edes järkevää ajatella, että asiantuntija-yrittäjä osaisi tai pystyisi, tai että hänen tarvitsisi tehdä kaikkea yksin. Ja meillähän ei, Mira, sun kanssa ole tavoitteena skaalata meidän toimintaa. Me halutaan olla oikeasti tässä kaiken ydintekemisen keskiössä, mutta ollaanhan mekin jo tässä vaiheessa ulkoistettu tietyt osat meidän liiketoiminnasta, koska se on järkevää. Ja se auttaa oikeasti laittaa sitten taas sen meidän ammatillisen ytimen oikeaan paikkaan ja suojelee sitä kautta sitä jaksamista. Mehän ollaan molemmat käyty läpi burnoutit, joten on aika selkeä kuva siitä, että minkälainen työarki ihan oikeasti tarvitaan siihen, ettei siellä uupumuskierteessä ole uudestaan. Tämä on semmoinen asia, mitä me kutsutaan uupumisvapaan yrittäjyyden malliksi. Mä oon käyttänyt itse tätä jo vuosikaudet ja siksi me opetetaan se myös eteenpäin sitten meidän asiakkaille, koska kuten taisin ykkösjaksossa sanoakin, niin se oma hyvinvointi, terveys ja jaksaminen on asioita, mitä meillä on vain yksi kappale. Se on tärkein voimavara myös sen yrityksen ja sen menestymisen suhteen. Et jos me aletaan sieltä suunnasta löysäillä ja niin kuin koko ajan singuttaa ja venyttää niitä omia rajoja, niin sitä yritystoimintaa ei kohta ole, eikä ole välttämättä paljon mitään muutakaan merkityksellistä. Hei Mira, jos me mietitään sitten taas vähän toiselta kulmalta, niin mitkä on sun mielestä semmoisia tilanteita, joissa ei kannata ostaa premium-valmennusta? Niitäkin tilanteita on. Se on ihan totta. Mä miettisin sitä asiaa niin, että tämä ehkä on myös sellainen yleinen keskustelu tai ehkä jopa ilmiö. Tiedätkö, mä puhuisin ilmiöstä. Jostain syystä me ajatellaan, että on olemassa malli yrittäjyydestä, missä tehdään niin kuin 2 päivää viikossa töitä ja sitten halutaan sellaiset 10 000 eurojen tulot. Vaikka se olisikin se, niin kuin sen tulon lähde, olisi joku passiivinen tapa, metodi, mikä ikinä, niin senkin eteen on tarvinnut tehdä töitä. Totta kai on olemassa sellaisia yrittäjiä, jotka ehkä pystyy tekemään tällä hetkellä vaan sen muutaman päivän
duunia ja sitten sieltä tulee ne isot tulot, mutta ei se ole tullut mistään yhden napin painalluksesta. Mä en tiedä, miten tämä keskustelu on lähtenyt käyntiin ja miten jotenkin ajatellaan, että mä voin tehdä tosi vähän ja saada tosi paljon. Jotainhan siinä taustalla on, että niin on käynyt. Ja mun mielestä on oikeasti hyvä miettiä, että mikä on se terve tapa tehdä töitä yrittäjänä. Ehkä ne tilanteet, missä ei kannata lähteä ostaa tällaista niin kuin premium-valmennustason tuotetta tai palvelusta, niin on myös, että on rehellinen siitä sun omasta elämäntilanteesta. Totta kai on tilanteita ja asioita, mihin me ei itse pystytä vaikuttamaan, mutta tällaisen valmennuksen läpikäyminen kuitenkin vaatii sen tietyn ajan oikeasti sulta itseltä sitä työaikaa ja sitä sitoutumista. Ja se on nimenomaan johonkin tiettyyn aikaan sidottu, että on se 6 viikkoa, on se 12 viikkoa, on se 10 viikkoa, mikä tahansa. Mutta sä tiedät, että sulla on joku tietty aikaikkuna, missä ne tietyt asiat pitäisi saada tehtyä. Ehkä se toinen sellainen, mitä mä mietin, että missä ei välttämättä kannata lähteä ostoksille, jos se sun taloudellinen tilanne on tosi nafti, sä oot tosi tiukilla, jos sä laitat tosi ison sijoituksen siinä hetkessä, niin mikä oikeastaan ajaa sitä sun toimintaa, kun sä käyt sitä valmennusta läpi? Koska jos me toimitaan siitä paniikkinappulasta, että mun on pakko saada myyntiä, tai mulla ei ole enää liiketoimintaa. Mä uskon, että jos me hetki pysähdytään kuka tahansa tämän ajatuksen äärelle, niin haluatko sä toimia sellaisesta lähtökohdasta? Ja totta kai mä ymmärrän, että tulee taloudellisia ahdingon tilanteita, ja niitä voi tulla yrittäjyydessä milloin vaan. Eihän se tarkoita sitä, että siihen liittyy premium-valmennus. On niin kuin puskuria, että varmistaa, että sulla on sitä puskuria. Jos siinä arjessa tapahtuu mitä tahansa, ettei tuu sellainen niin kuin megapaniikki siitä. Että se yhdistelmä vielä siihen, että sulla on naftisti sitä omaa taloutta, puskuria, ja sitten sulla on vielä haastava elämäntilanne. Niin se yhdistelmä, mä sanoisin, että se on tosi huono lähtökohta siihen. Sitten ehkä myös se, että kannattaa olla realistinen siitä, että kannattaako sun mennä palkkatöihin jopa takaisin. Jos sä oot tosi pitkään yrittänyt yrittäjyyttä, tässä on taas tämä ihana suomalainen sana yrittäjä, mutta se, että on myös hyvä välillä miettiä sitä, että hei, kannattaako mun jatkaa tätä yrittäjyyttä, eli kannattaako mun vielä yrittää saada tämä toimimaan, vai kannattaisiko mun ehkä hetkeksi mennä takaisin palkkatöihin, hakea vaikka sieltä se taloudellinen puskuri ja yrittää sitten uudestaan tulla yrittäjäksi, menestyneeksi yrittäjäksi, ja silloin sä niinku tiedät jo ehkä, että minkälaista apua sä tarvit. Niin, raaka rehellisyys, tiedätkö? Mitä ajatuksia sulla tulee tästä? Siis mä rakastin jokaista asiaa, mitä sanoit tässä, koska ne on kaikki niin totta. Ja mulle itselle semmoinen tosi iso kriteeri niin siviilielämässä kuin työelämässä ja yrittäjyydessä on se, että se hetki, kun mulle tulee se olo, että mun on pakko, mulla on hirveä paine, mulla on paniikki, hirveä stressi, niin se on kohta, missä mun pitää ottaa välihappi. Silloin ei tehdä yhtään mitään päätöksiä, ei isoja, ei pieniä. Ja joskus siihen tarvitaan vuorokausi, yön yli nukkuminen, mutta joskus siihen tarvitaan pitempi pätkä, että pääsee rauhaan jotenkin itsensä kanssa. Ja siksi tuo ajatus siitä, että meillähän on rohkeutta esimerkiksi sanoa meidän asiakaskandidaateille, jos me ajatellaan, että se palkkatyö on tässä kohtaa parempi vaihtoehto. Ja se on nimenomaan siksi, että suojellaan sitä omaa jaksamista. Ja mä niin kuin ajattelen kaikessa sillä tavalla, että asiat ei tule puskemalla. Ne tulee oikeaan aikaan. Joskus me tarvitaan enemmän sitä tilaa antaa sitten ilmaa niille meidän ajatuksille. Ja itse asiassa, kun ei ole semmoinen vaikka jatkuva taloudellinen paine, me ollaan siellä palkkatyössä, niin me saatetaankin saada joku ihan mieletön idea, jota on sitten mahtava lähteä viemään eteenpäin. Ja se on niin eri lähtökohta lähteä tekemään sitä työtä sen eteen fiksusti ja fiksuilla strategioilla, kuin se, että tulee hirveästä paniikin paikasta mukaan. Ja sitten on se onnistumisen pakko. Ja mä väitän, että aika harvoin semmoisesta paikasta itse asiassa onnistutaan. No jos sitten pohditaan sitä, että miten ja millä kriteereillä valita se itselle sopiva valmennus, niin tässä pohdinnassahan auttaa aika paljon sen miettiminen, että mikä asia siinä omassa yritystoiminnassa on sellainen, jonka tekeminen toisi lyhyellä tai sitten tiiviimmällä aikavälillä sen muutoksen, mitä me tarvitaan sinne. Eli on ilmaantunut semmoinen tosi spesifi tarve jollekin tietylle osaamiselle, tai me halutaan joku tietty lopputulos. Näitä lopputuloksia voi olla vaikka se, että profiloituminen ja erottautuminen ammattilaisena, me halutaan vankempi pohja siihen, me halutaan yrittäjinä vaikka säästää omaa aikaa, järkevöittää sitä kalenteria, tekemistä ylipäätään, saavuttaa joku tietty liikevaihto esimerkiksi kuukausitasolla,
kasvattaa tai skaalata sitä tiimiä, että kaikki ei ole omilla harteilla, tai löytää joku uusi tapa ja strategia siihen myymiseen ja markkinoimiseen, mikä tuntuu ytimessä asti hyvältä ja oikealta. Tämä voi liittyä myös semmoisiin henkisen puolen asioihin, ihmisyyteen siinä mielessä, että miten pääsisi eroon vaikka huijarisyndroomasta, että tietää, että on ammattilainen siinä, mitä tekee, mutta joku kuitenkin jarruttaa, eli miten saada sitä itsevarmuutta. Tai sitten voi olla sekin, että yksinkertaisesti haluaa vain sellaista tilivelvollisuutta yrittäjänä, eli jonkun vastuuttajan, joka ei tee asioita sinun puolesta, mutta huolehtii siitä, että on selkeät suuntamerkit ja strategiat siihen, että okei, me mennään eteenpäin askel kerrallaan. Ja musta tuntuu, että tämä on tosi monelle semmoinen jopa yksi tärkeimmistä tekijöistä, että kun lähdetään miettimään sitä valmennusta ja haluaa sen ostaa, niin on nimenomaan se, että siellä on se toinen ihminen, joka vastuuttaa ja on siellä viemässä sua eteenpäin. Niinpä. Ja tässä valinnassakin, kyllä mä itse huomioin tosi paljon semmoisen läpinäkyvyyden. Mä haluan ostajana tietää, mikä strategia tai menetelmä on käytössä, jotta pystyn olla linjassa niiden mun yritysten ja itseni kanssa. Mä haluan tietää myös, kuinka moni on saanut sen lopputuloksen siitä, mitä mulle ollaan myymässä. Tässä ei nyt ympäripyöreys riitä, tarvitaan niin kuin faktaa ja numeraalisia tietoja mielellään. Jos ei sitä saa, niin sekin on varmasti informaatiota. Sitten tämä, kuka sua valmentaa? Annetaanko sulle siitä tietoa? Vai onko se semmoinen, pidetäänkö sitä jotenkin epärelevanttina, että kuka siellä on? Nämä työskentelyasiat on kemiakysymyksiä. Ja nyt me ollaan tekemässä tosi iso ajallista ja taloudellista investointia, niin ei ole missään nimessä aivan sama, että kuka sua on valmentamassa päivittäisellä tasolla, kenen kanssa tekee sitä henkilökohtaista työskentelyä. Eli ei osteta sitä sikaa säkissä tai tyydytä vähempään, mitä me oikeasti tarvitaan. Ja kun se on persoonakysymys, että vaikka kuinka olisi ammattiosaava valmentaja, ja se siitä asiantuntijuuden tasosta ole kiinni, mutta kun ne kemiat ei välttämättä aina kohtaa, ja se on ihan täysin ok. Emme eletä ikinä missään sellaisessa maailmassa, missä kaikkien kemiat kohtaa, mutta varsinkin kun sä oot tekemässä isoa investointia, niin oo oikeasti rehellinen itsellesi, kuuntele itseäsi aidosti, onko toi sellainen henkilö, jonka energia tai tapa toimia, puhua, mikä tahansa, onko se sellainen, mihin mä voin sitoutua, ja että mä tiedän, että meillä on hyvä puuki ja me päästään eteenpäin. Nimenomaan. Ja sullahan, Mira, on niin kuin tosi paljon kokemusta. Sä oot äärimmäisen osaava ja ammattitaitoinen valmentaja, ja nimenomaan psyykkisellä puolella. Niin mitkä sun mielestä sit on semmoisia tekijöitä, mistä tunnistaa aidosti osaavan tai itselle sopivan valmentajan? Tuossa ehkä mitä aiemmin viittasin, niin siihen persoonaan. Että kyllä, mutta on siellä kaiken tekemisen ytimessä on kuitenkin se luottamus. Ja se luottamuksen pitää olla, mä puhun niin kuin aina kaksisuuntaisesta luottamuksesta. Eli se, että mitä mä haluan esimerkiksi mun omalle valmennettavalle tuoda, niin on se, että sen ei koskaan tarvitse pelkää mun reaktioita johonkin. Me käydään välillä tosi kipeitäkin asioita läpi, koska elämä tapahtuu. Ei tarvitse koskaan miettiä sitä, että miten minä reagoin mun asiakkaan mulle kertomiin asioihin. Mun asiakkaiden ei tarvitse kannatella mun tunnereaktioita tai niin kuin muutenkaan mun tunteita, että vaikka olisi kuinka haastavia paikkoja. Mä oon tehnyt itse tosi paljon työtä sen kanssa, että mä en liikaa samaistu mun asiakkaan ongelmiin. Eli silloin, kun mä suljen mun läppärin, niin se mun työ jää siihen, että en mä jää miettimään mun asiakkaiden ongelmia. Ja se ei tarkoita, että mä en olisi läsnä mun asiakkaille, mutta mä oon nimenomaan läsnä siinä hetkessä, kun sitä keskustelua käydään. Mutta ei ole myöskään mun valmennettavan eduksi, että minä, tiedätkö, täällä ilta 8 vielä vietin, että niin no voi ei, että sillä oli kyllä tosi rankka homma ja voi ei, ja mitähän me nyt niin tehdään. Ja tämä on se, minkä takia myös osa mun asiakkaista, tai en tiedä onko se varsinaisesti tämä, mutta olen saanut sen palautteen, että heillä on turvallinen olo mun kanssa, koska he tietää, että mä oon käynyt mun omat terapiat ja mun omat terapiavuodet. Niin kyllä mä sanon, että siitä tulee tiettyä niin kuin ammattitaitoa siihen valmentamis- ja sparraus- ja mentorointityöhön, kun sä et peilaa sitä omaa. Toki enhän minäkään nyt ole mikään teflonpannu ja yli-ihminen, että totta kai tietyt asiat musta tuntuu ja näin, mutta se mihin mä pyrin siinä asiakastyössä, niin on nimenomaan se, että sulla on koko ajan turvallinen fiilis ja ei tule tunnereaktioita, vaan oikeasti niin kuin puhutaan sen asiakkaan asioista, ei me olla puhumassa mun asioista. Ja tämä on, Mira, siis jotain, mikä näkyy ja kuuluu siinä sun asiakastyössä, koska se ei ole 1 tai 2, vaan se on 10 kertoja, kun mä oon kuullut muilta ihmisiltä siitä, että miten niin kuin sun valmennuksessa olleet yrittäjäkollegat
on kokenut sen sun kohtaamisen tosi rehellisenä. Se, että sulla on hyvä valmentaja, niin hyvän valmentajan piirteitä ja jotenkin sellaisia merkkejä mun mielestä on myös se, että sä pystyt hoitaa sitä sun omaa hyvinvointia. Ja sehän on ihan sama yrittäjyydessä. Toki siis se, että minkälaista koulutus- ja työkokemustaustaa siellä on siitä asiasta, mistä lähdetään kouluttamaan tai valmentamaan. Et ehkä yksi semmoinen, mitä mä oon miettinyt tosi paljon viime vuosien aikana, on se, että kun bisneksen voi tehdä, periaatteessa kuka vaan voi tehdä sen mistä vaan aiheesta, kärjistetysti. Ja onko se asia, mistä sä valmennat, niin onko se sulle itselle intohimon kohde? Vai onko se joku semmoinen oma osaaminen, missä sä oikeasti haluat oivalluttaa niitä ihmisiä? Vai onko se vaan joku tapa, millä sä haluat tehdä liikevaihtoa? Koska se varsinkin mun mielestä valmennustyössä, missä tahansa ihmisbisneksessä näkyy tosi helposti läpi. Eli jos tavoitellaan vaan liikevaihtoa, eikä oikeastaan ollakaan kiinnostuneita siitä ihmisten välistä käydystä interaktiosta, niin se on mulle itselle henkilökohtaisesti iso turn off. Ja vaikka mä sanoin tuosta koulutustaustasta, ja mä oon sanonut siitä aiemminkin, että se tutkintokeskeisyys Suomessa on mun mielestä niin kuin liian korkealla, koska se käytännön kokemus siitä työstä on se, mikä oikeastaan ratkaisee sitten sen koko kokonaisuuden. Onko se valmentaja ehkä myös mahdollisesti jollain tapaa ollut siinä samassa tilanteessa, missä sä oot itse? Aina se ei ole relevanttia, mutta tietyissä aiheissa se voi olla tosi tärkeää sille, kun sä valitset sitä sun valmentajaa. Myös se, että tunneksä sen, mä oon puhunut semmoisesta niin kuin, läsnäolosta, ja toki siinä on ehkä joku sellainen tietty, en mä tiedä, dualismi, mutta se, että me puhutaan läsnäolosta, vaikka mäkin olen tehnyt vuosia mun työtä etänä, eli mä näen tosi harvoin ihmisiä face to face, jos kyseessä ei ole joku tilaisuus, niin silti mä sanon, että tällaisessakin etäyhteydessä, niin sä oikeasti voit olla läsnä, mutta se läsnäolo myös näkyy siinä mun mielestä, että pysyykö ne deadlineit, tiedätkö, mitkä on sovittu, mätsääkö sanat ja teot, ja tehdäänkö ylipäänsä se asia, mitä on luvattu. Ne on tosi tärkeitä hyvän valmentajan elementtejä ja onnistuneen valmennuksen elementtejä. Mun mielestä valmentajan, mentorin tehtävä ei ole antaa sulle oikeita ratkaisuja, oikeita vastauksia, vaan kysyä ne oikeat kysymykset. Että vaan sinä voit yrittäjänä tai palvelun ostajana antaa ne oikeat vastaukset itsellesi. Ja vielä viimeisenä tuohon listaan, niin mä mietin, että ne mielenblokit, mitä meillä kaikilla on. Ne pitää olla työstetty, jotta niitä työkaluja oikeasti pääsee onnistuneesti käyttämään. Eli meilläkin kun yhdistyy, että meillä on totta kai niitä myynnin menetelmiä, strategioita, erilaisia työkaluja. Onko siinä valmennuksessa oikeasti sellainen selkeä runko sille yhteiselle tekemiselle? Eli tiedätkö mitä siellä tapahtuu? Onko sulla tavoitteet selkeänä? Asetetaanko niitä yhdessä? Se on mulle tosi tärkeää. Se on meille, Hanna-Mari, sun kanssa tosi tärkeää. Ja se, että onko aikataulu? Eli ihan niin kuin sama missä tahansa muussa työssä. Mun mielestä siellä pitää olla tavoitteet, siellä pitää olla aikataulu. Miten muuten sä johdat sitä sun työtä? Ja se, että sä saat siitä valmentajasta sen aidon sellaisen pallotteluseinän, sä voit katsoa asioita niin kuin sen sun oman tekemisen ulkopuolelta. Se, että se investoinnin tekeminen itsessään siihen valmennukseen, totta kai se sitouttaa, mutta valmentajana mun mielestä on myös tosi tervettä tarkastella sitä, että vaikka meidät niin kuin on palkattu niin sanotusti niin kuin viemään se asiakas siihen tavoitteeseen, eikä niinkään niin sanotusti, vaan onkin. Mutta on hyvä olla realistinen siitä, että missä kohtaa menee sellainen puskemisen, niin kuin terveen puskemisen ja sitten semmoinen mahdollisesti niin kuin sen valmennettavan rajojen rikkomisen välimaasto. Se on myös sellainen, mistä mun mielestä hyvä olla hereillä. Eli jos sulla tulee siinä alkumetreillä sellainen fiilis, että tämä ihminen haluaa puskea mut nyt vaan niin kuin läpi harmaan kiven ja let's go. Ja se voi toisille toimia, mutta se ei ole ehkä, Hanna-Mari, sellainen menetelmä, mitä me tehdään. Hanna-Mari, mun mielestä me ollaan käyty hyvin läpi premium-valmennuksiin, valmennukseen, valmentamiseen, miten sä valitset sun palveluntarjoajan, mitä kaikkea siellä on hyvä ottaa huomioon, mikä on se oma vastuu. Ollaan käyty siitä hyvä keskustelu. Loppukaneettina ehkä meiltä kuulijoille. Valmennusbisnes on tullut jäädäkseen. Halusitte tai ette. Halusitte tai ette. Mutta kun me ollaan siitä enemmän kuin innoissaan, ja nimenomaan me halutaan viedä tätä alaa, tätä mallia, toimia eteenpäin niin, että se on oikeasti kestävää, se on laadukasta, se on läpinäkyvää, ja ehkä sinne kuulijoille
ja ketkä tässä on mukana, niin kyse on siitä, että millaiseksi me kaikki halutaan tätä alaa tehdä, tuottaa ja viedä eteenpäin. Me toivotaan, että keskustelu jatkuu meidän Instagramissa, ja sinne sä löydät, kun naputtelet sun Instagramiin Radikaali Valmennus.